No niin, terve vaan. Sparmari täällä ja no heinähommilla oltais ihan oikealla tällä hetkellä. Ollaan tosiaan sinne niittohommalla. Tosiaan 905 pahtaa tulla koko ajan peltoa ylöspäin ja tämäkin tosiaan koostuu aikamoisista videoklippeistä tämäkin video, että sen verran kaukana tuo ja puhelimen kameralla, niin se on vähän semmoista kun se on tuo kuvailu, niin ja tosiaan on otettu vähän noita pitempiä tai kauimmaiset paikat pois tuosta videolta, että jotain näkisi edes siellä. Siinä tosiaan taas tulee seuraavalle kierrokselle tuosta ja se joitakin kierroksia kuvailee ja sitten tulee karhotusta jonkun verran siihen sitä on pätkitty melko paljon sitä karhotusta, että se on kas sen verran kaukaa kuvattu tuolta. Mä laitoin tuonne ylös järkkäriin silloin kuvaamaan kun rupesi karhotushommat ja on tosiaan pahoittanut tuosta, että on yllättävän tuulinen päivä, vaikka näyttää puistat ei ne paljon huoju, mutta nokkospuskat tuossa huojuu tien varrella sen verran, että aavistuksen ottaa tuon mikki, kun ei ole tuulisuojia eikä mediamodeja on noissa vehkessä, niin vähän ottaa tuota tuulta, mutta jospa tässä nyt jotenkin selvittäisi. Tai tosiaan kunhan nyt saa sen GoPro jossakin vaiheessa sen median modi ostaa, niin saisi tuota äänihommaa vähän paremmaksi ja voisi tarpeen tulla vaikka suoraan sitten kuvaatessa niin höpötellä, niin ei tarvitse tällä jälkikäteen äänitellä. Tätä. Tosiaan siinä se niittokone kiertelee koko ajan. Tosiaan tosi niittokoneena on niin Pronarin 260 niittomurska ja sehän on niinku puolalainen merkki, mutta se on Kroneen tehtaallahan se on teräpalakit sun muut tehty, että ihan hauska kone sinänsä on, että siinä tosiaan on noita vaihtoehtoja, että se saa sivulle pystyyn taikka suorana taakse käännettyä ja kolmantena vaihtoehtona, että saa takkaa pystyyn tuohon traktorin taakse, niin se on tiellä ihan hyvä ajaa ja kaltevilla maastona, kun se saa pyöriteltyä miten haluaa tuohon perään tuo kone, että siinä on niitä niveliä sen verran mukavasti, että tuossa se tulee sivulle vähän kohotettuna ja se tuotti alas ja lähti viipottamaan, mutta mä siirrytään tässä kohta karhotusvideolle ja mitä klipille tosiaan ja se on tuolta yläkulmasta kuvattu tänne alaspäin, niin se tosiaan, ja se on vähän pitempi pätkä siihen, mutta vielä tämä kunhan se tuolta selviää tuolta pois, niin tämä taitaa olla näitä viimeinen klippi, mikä oli tuossa
tästä niitosta kuvattu. Niitä oli joku puolikymmentähän mulla oli näitä. Järkkärillä olisin kyllä voinut itse tässä kuvatessa, niin olisi kyllä saanut tuonne ylös asti, mutta mulla ei ollut mukana se nyt. Ja enköhän nyt koneessa kantaa sitä mukana. Ja hankalahan siinäkin vähän se ääni on, että se ei kaukaa ota tosiaan. Ja tuossa karhoitusvaiheessa oli se ongelmana, että siellä ei ollut kuvausmiestä katanaista siellä yllällä, niin ei oikein tuo zoomi pelannut. Oon mä saanut se kännykällä silleen zoomailtua sen mutta mä kokeillaan nyt tälleen tämmöstä videopätkää tähän. Tosiaan siinä on tosiaan karhoitusraktorina niin 805 valametti ja sitten karhoittimena on tuommoinen JF 420, yksi roottorinen, iso viha-aikoinen vispilä tuommoinen, että kitinen ja kätinä käy joka suuntaan. Mutta ihan toimiva peli. Ja tosiaan se kitinen ja kätinä kuuluu siinä, kun siinä on niin ne taittonivelet siinä, että pystyy jyrkänin mutkan pyöräyttämään, niin ne tahtoo niin äkkiä kuivaa aina. Mutta tätä tosiaan niin olisi joitain minuuttia tässä kuvautuna ja kyllä se tuossa vähän lähempänä käy, että pitäisi näkyä paremmin. Ja tosiaan kunhan GoPro saa, niin saa lyödä tuonne jonnekin traktoriin kiinni, niin sehän pyörii matkassa siinä. Matkassa koko ajan, niin saa vähän parempaa kuvaa. Ja tosiaan ollaan tässä karhoittamassa ihan tässä meidän kotikonnulla. Paavo-Koskela Tyränmäen kylällä. Ja niin kun Päätalo puhuu Pilistäjän kaupungista, niin köyhämmin ilmastoonkin käytössä. Takaikkuna auki ja sivuovea auki ja kaikki mahdollinen räppänä selällä. Että vähän on tosiaan tuulinen ja pilvinen päivä vaihtelee, että väliin pastaa aurinko ja väliin on pilvessä. Sitähän se tulee takaisin. Takaisin tuoneen. Sitähän se tuli. Tosiaan mulla on kyllä itellä vähän lumityökoneena tämä 805 ollut.
linkohommissa sillä aina ihmisille ja talavisiin. Kesäisissä se on ollut tässä pääsääntöisesti karhoitushommassa ja sitten Paalamme eessä sitten heti kun näistä hommista selviää. 905 on sitten ollut, että se on niittohomma ja sitten tosiaan käärintähommat, siinä se on ollut. Saapi paalit kuskattua hyvin etukurmailla samalla. Ja jos vielä muutamia videoklippejä olisi tähän videoon. Ainahan se olisi idyllisempi tehdä noita videoita, jotka voisi tehdä leikkaamattomana ja ei tarvitsisi editoida näitä, mutta onpa niitä pakko näillä touhuilla. Suunnilleen hehtaarin läntti tämä, mitä tässä karhoitushomma on käynnissä, niin se on muutama Aarjavalle hehtaari tämä pelto. Vielä siinä näkyy muutama mutka olisi käymättä tulla vallaamme ja se alkaisi olla kohtuu hyvällä mallilla sitten. Siitä pyöräytys. Alkaa olla viimeisiä karhoja mitä tehdään. Tosiaan tämmönen karhoitelu samalla lailla mitä on se pelihommissa farmisimulaattorissa on karhoitellut, että ensin kiertänyt laitolta poispäin ja sitten pyörättänyt toisinpäin ja sitten ajanut tuon karheen niin vastakarreeseen ajanut sitten sen niin pystyy se karre. Että nyt kyllä tässä vaihdettiin klippiä. Kyllä aurinko mennyt tuossa pilveen sillä aikana. Mä alkaa tosiaan olla taitaa olla viimeinen veto, niin siinä laitetaan videopakettiin. Kiitoksia, että katsoit videon. Jos tykkäsit videosta, niin laitahan videolle peukkuu ja kanavatilaukseen, jos ei oo. Mutta Farmari 2 kiittää seurasta ja palaillaanpa seuraavan videon merkeissä. Kiitos ja hei hei!